Joo niin, täällä sitä ollaan jossakin Puurolla lammella. Katsotaan nyt mitä tästä tulee. Mä en tiedä yhtään, että onko täällä mitä kaikkia asetuksia päällä tai pois päältä. Ei mitään hajua tällä hetkellä, mutta kuvataan nyt, katsotaan nyt. Onko tässä kuvanvakaaja päällä vai ei. Ja tässä kävelen nyt Metsälammelle. Tää on kyllä hieno paikka. Nyt täytyy mennä kattoo mihinkä astuu. Tämmönen hienous löytyy täältä nevamaisemasta. En tiedä sitten täriseekö kuinka. Ainakin tää kuva heiluu nyt, että onko täällä vakaaja edes päällä. Tämmönen hieno paikka. Kyykäärmeekin näin tuo matkalla kun tuli. Ja sitten täällä on lentokusiaisia taaskin. Oh. Sitten meinaa reilusti. Voi hyvänen aika. Tämmönen. Tuolla näkyy noita seipäitä. Kuinkahan paljon niitä oikein on kimpussa jo.